pääsi altaan suihkulähteen, jossa tämmönen poika kalan kanssa kirmailee. Sieltä tulee vettä kalan suusta ja poika kalaa pitelee otteessaan. Voin kertoa, että tähän suihkulähteeseen on eräs perheellinen rouva lapsen tipahtanut. Tarpeeksi kauas, kun kurkottaa jonkun lehden tai kepin perässä, niin sitä saattaa lapsi molskaata sinne sitten shishelle. Vanhemmat olivat tietenkin kappelin terassilla istumassa, joten apu oli lähellä. Mutta näin pääsi käymään. En muista jatkoseuraamuksia, että mitä niille märille vaatteille sitten tehtiin, kyllä, että sen verran on historian avina tästä hävittänyt muistista. Bussi lähtee tällä kertaa nyt kaartaa siitä kauppatorin vierestä kohti Olympiaterminaalia. Eli nyt lähdetään vähän eri suuntaan kuin viime kerran. Olympiaterminaalihan on tämä, mistä Siljalainen laivat ovat lähdössä tai lähtevät. Siihen ollaan suunnittelemassa siihen Siljan lähtöpisteen eteen tavallaan täältä suunnasta, kun tullaan kauppatorin ja Siljalainen sataman viereen, ollaan suunnittelemassa jonkun sortin virkistysaluetta. Guggenheimin museohan siihen yritti kovasti pyrkiä, mutta se torpattiin. Bussi ajelee tästä eteenpäin ja tähän oikealle puolelle, kun katsotte, niin siinä näkyy Tähtitornin mäki. Tähtitornin mäki on mahtava paikka. Bussikaljoteltu. Suosittelen lämpimästi Helsingin kesäyössä lähtemään bussikaljalle Tähtitornin mäelle. Sieltä on tosi hienot maisemat meren yli ja kohti kaupunkia myös. Riippuu vähän siitä, missä kohtaa istuu. Tähtitornin mäellä on hyviä pensaita ja puskia, joissa pystyy myös teini-ikäisenä harrastamaan seksiä. Mistä tämän tiedän? No, olen kuullut. Menemättä tarkempiin yksityiskohtiin, joskus saattaa olla sellaista siellä tapahtunut. Kuriositeettina olkoon, että aikoinaan silloin kun homoseksuaalisuus oli vielä laissa kiellettyä, silloin kun Tom of Finland oli pieni ja nuori, eikä vielä Tom of Finland, vaan ihan vaan tavallinen Tom, niin silloin homoseksuaalisuus oli kiellettyä, joten sitä jouduttiin metsästämään sitten vähän tämmöisissä salakapakkatyyppisissä tai missä nyt ikinä. Ja tää Tähtitornin mäki näytteli silloin isoa osaa, koska täällä pimeässä yössä homoseksuaalit pääsivät toisiaan tapaamaan ja mahdollisesti samoihin puskimaan. Puskiin häsimään kuin jotkut teinit ehkä joskus aikoina. Nykyään tilanne on huomattavasti parempi myös seksuaalivähemmistöille, mutta silloin aikanaan ei ollut paikkoja, missä kohdata tai missä harrastaa seksiä tai että voisi elää sen rakkaansa kanssa ja jakaa sen arjen. Että silloin tämä oli aika pitkälle tämmöisten puistosuhinan varassa. Jatketaanpa eteenpäin siitä Olympiaterminaalista, ihan mennään rantaa pitkin, niin saavutaan kaivopuiston tavallaan rantaan ja täällä on Cafe Ursula. Cafe Ursula on tämmönen hienosta väen silmään tekevien kahvila, ainakin aikoinaan oli. Siellä oli tosi kovat hinnat. En usko, että nykyäänkään sekä mikään ihan halvin paikka on, en ole hetken käynyt, mutta siellä voi kaffetta hörppästä ja merta tuijottaa. Kesällä siellä on myös tosi mainio terassi. Siellä on joskus treffailtu kavereiden kanssa, käyty vähän niin kuin kahvilla ja ehkä joskus jonkun pojankin kanssa pidelty käsiä siellä pöydän yli hienovaraisesti. Ja sitten on menty puskaan nussilla. Kiertoajalla aivan todella omituinen. Kiertoajalla.
bussin vetäjä oli nuori. Kyseisiä hania ei ollut vielä olemassa Suomessa. Toisin sanoen he eivät kansoittaneet kaivopuiston nurmea ja kakkineet sitä täyteen. Siellä pystyy olemaan ihan rauhassa piknikillä ja bussikaljalla. 90-luvulla kaivopuiston se niin kuin mäki, missä talvella lasketaan pulkalla, niin se oli todella suosittelu bussikalja paikka. Ja edelleenkin varmaan on, nyt en ole hetken käynyt siellä bussikaljalla, mutta sieltä on taas ihanat näkymät. Siellä on hyviä pissapuskia ja nykyään siellä on varmaan myös ihan vessafasiliteetteja. Kaikki teinit kerääntyy aina kaivariin bussikaljoineen silloin kun minä olin nuori. Muistanpa elävästi semmoisen kerran sieltä, kun olimme ystävien kanssa ja Mimmi-porukalla oli siinä vähän kyllä sen saman porukan jamppojakin. Ja tietenkin vähän silleen haku päällä sinkkunaisena, niin sattumalta käänsin pääni ja siinä seisoo takana sellainen, siinä on poika lauma takana, josta yhdellä pojalla ei ole enää paitaa päällä. Hänellä on semmoista harmaat verkkarit ja paita, valkoinen paita ja paita niin pyytetty vaan tuohon jotenkin niin kuin lantiolle. Ja oli äpsit ja käsivarret ja rintalihakset. Ja mä olin sellainen, okei, toi on mun. Ja hän oli vähän aikaa mun seurustelija. Siis liittyy mukavia muistoja itse kullakin. Siellä on myös tapahtunut paljon sellaista epämääräistä parisuuden hiippailua. Ja tästä ehkä kerrottakoon enemmän sitten nuoruusmuistelut jaksossa. Valitettavasti bussimme on siirtymässä eteenpäin pitkin kaivopuiston rantaa. Seuraavaksi näette suojellut mattolaiturit. Mattolaitureilla ei enää saa pestä mattoja, mutta ne on silti suojeltu kohde, eli pysyvät siinä turistien ihaltavana pitemmän aikaa. Mattolaiturien viereen on noussut ravintola tai baari nimeltään Mattolaituri, jossa saa kylmää kuohuviiniä nautiskella. Taas erittäin hieno lokaatio, merellinen ympäristö. Ehkä täytyy sanoa, että vähän semmoista enemmän porukkaa täällä nauttimassa kuohuviiniä. Henkilökohtaisesti suosisin kyllä ennemmin ehkä kaivopuiston bussikaljaa kuin tätä skumpan juontia täällä baarissa. Ihan vaan sen takia, että uskoisin näiden kaivopuiston kohtaamisten olevan enemmän sellaisia, että niistä saa jotain irti. Toisaalta nautiskelen myös kovasti siitä, että saa istua kylmän kuohuviinin ääressä ja tuijottaa merta. Ehkä täytyy tämä sinunkin lisätä seuraavalle Helsingin kiertueellesi. Ja bussi jatkaa tästä eteenpäin ja hetken kuluttua tuolta oikealta rupeaa piirtymään esiin kauniita, värikkäitä, helvatan kalliita taloja. Tässä on ehkä Helsingin kalleimmat asuinneliöt, merellinen näköala, kaivopuiston läsnäolo, meri, kaikki nämä nostavat neliöhinnan ihan todella kiitettävän korkeaksi. En osaa ihan sanoa, että mikä se pahimmillaan on ollut, mutta olen kyllä kuullut sellaista 15 000 euron neliöhinnasta, joka on aika kova. Siitä ihan pikkusen eteenpäin bussi kurvaa tällaiselle pienemmälle kadulle, jossa näette erittäin kauniita, värikkäitä kerrostaloja. Muistaakseni kadun nimi on Huvilakatu. Ja tässähän on kuvattu
sijaitsee tässä tämän piikkikirkon vieressä. Nyt jos kysytte, mikä on piikkikirkko, niin katsokaa Googlesta, koska en muista sen nimeä. Olisiko se Johanneksen? Ei, kun Johanneksen kirkko on se, missä on kaksi piikkiä. No, tässä Sepän puiston vieressä sijaitsee tällainen hieno vanha kirkko, missä on tommonen yksi korkea piikki. Olikohan siellä ristipäästä nyt, kun bussin kuljettaja ei jää suoraan sinne näe, mutta saattaa olla, että on sota-aikaan piikki otettiin irti toisen maailmansodan aikana, jotta pommikoneet eivät huomanneet, että mistä se Helsingin siluetti alkaa, niin se otettiin pois se piikki sieltä, ja Helsinki oli muutenkin pimeänä, ja muistaakseni tuohon tehtiin edustalla, Helsingin edustalla semmoista hämäysvalaistusta, eli suurin osa pommeista tippui mereen, kun hätäiset pommikoneet ne sieltä ampuivat niin kuin niiden valojen perusteella luullen siinä olevan Helsingin maaraja. Sepän puistoon palataan vielä, se on siis erittäin hyvä leikkipuisto. Siellä on paljon tilaa, kivat laitteet, monenikäiselle touhuttamista ja kesäaikaan täällä on puistoruokailu. Niille henkilöille, jotka eivät tiedä, mitä on puistoruokailu Helsingissä, niin se on osassa leikkipuistoissa, näissä isommissa leikkipuistoissa tapahtuva ilmainen ruokailu. Lapsille jaetaan kesällä ilmaista ruokaa siellä leikkipuistossa. Pitää olla oma lautanen, muki ja joku syömäväline, niin niillä saa sitten tätä soppaa tai mitä ikinä siellä sinä päivänä on tarjolla, kun menee jonoon ja ottaa. Aikuisille tätä jaetaan. Tämä oli muistaakseni joskus 16 ikävuoteen asti tämä leikkipuistoruokailu. Se on kesällä monta kertaa ollut sellainen eventti meille, että kun me mennään puistoon, silloin tämä on siis täällä bussin kuljettajan lähiympäristössä myös, niin kun on menty puistoon, niin sitten tavallaan kellot soi ja siellä alkaa ruokailu ja lapset jotenkin nauttii ihan hirveästi sitten ulkona syömisestä ja nauttivat siitä, että voivat kesken leikin vetää vaan välipalaan nashukkaan ja jatkaa leikkejä. Ja sen lisäksi se helpottaa äidin hommia, kun ei tarvitse koko ajan olla niin kuin kesälläkin tekemässä 100 ruokaa päivässä. Alun perin tarkoituksena on ollut siis sellainen, että kaikki lapset Helsingissä saavat vähintään yhden lämpimän ruoan päivässä. Eli jos kesällä, kun ei ole kouluruokailua, niin sitten sillä on pystytty korvaamaan sitä, että ainakin vähintään yhden lämpimän ruoan saisi päivässä. Tämä on ollut pitkään olemassa, koska muistan itse istuneeni Tervasaaressa päiväkotitädin kanssa ja nauttineeni puistoruokailusta siellä, vaikka kesäkeitto elävänä mielessä. Joo, ja tämä on tarkoitettu siis helsinkiläisille lapsukaisille, mutta eipä kukaan siitä kysele, jos sinne lapsukainen kupin ja kipon kanssa jonoon menee, että oletko Helsingistä vai et. Ihan näin, mitä käytte mielessä. Tästä jatkamme eteenpäin Tehtaan katua kohti satamapuolta. Tehtaan kadulla on sijainnut aikoinaan Nelosen toimisto, Nelosen uutistudio, Nelosen studiot ylipäätään, Nelosen ihmiset. Nykyään sijaitsevatko Peranan sanomatalossa saattaa olla. Ja tässä on sijainnut aikoinaan myös eräs toinen tuotantoyhtiö, jossa olen ollut töissä. Tehtaan kadulla täällä tavallaan sataman puoleisessa päädyssä on hyvä tällainen mainostoimistokeskittymä ja muutenkin tämmöinen luovien alojen keskittymä. Eli jos semmoinen kiinnostaa, niin Tehtaan kadun suuntaan it is. Sitten näemme tästä, aikoinaan on rakennettu tästä satama-alueella luksusristeilijöitä. Luksusristeilijöiden tekeminen on nyt siirtynyt toisaalle, mutta nämä isot nosturit, jotka tänne on jäänyt, niin ne on suojeltu. Eli ne on maisema-arkkitehtuurisesti suojeltu. Ja tämä alue on ihan hirveästi, tämä konepajan alue kehittymässä. Täällä on paljon nyt tavallaan tullut uudenlaisia juttuja ja tapahtumatiloja. Ja tässä
seutu on muutenkin semmoista tosi inspiroivaa ja kannattaa valita siis paljon kolikoita mukaan ja varmaan mobiilipeilään nykyään pystyy myös hoitamaan näppärästi ostoksia. Täältä on tosiaan tullut löydettyä jos ja vaikka mitä myös itselle. Eli tää on semmoinen, mikä kannattaa pitää mielen päällä kesäisessä Helsingissä. Meidän kierros loppuu nyt tähän Sinebrykoffin puistoon. Sinebrykoffin puisto on tällainen hauska pieni bilekkeidas Helsingin keskustassa. Koffin puisto on tällä jyrkästi nouseva puisto, missä on taas äärimmäisen hyvä bussikaljatella. Tää on tosi visuaalisesti kiva paikka ja täällä on semmoinen hauska pieni kuriositeetti, että Koffin hevoset asustelevat tässä lähellä. Koffin tehtaat on ilmeisesti aikoinaan olleet tässä näin ja Koffin hevoset ovat vetäneet olutkärryjä sitten janoisalle Helsingin väelle. Tehdas ei enää tässä ole, mutta Koffin hevoset ovat yhä. Ja ne aika usein majailee tuolla koirapuistossa. Tässä on siis koirapuisto myös vieressä, jonne paikalliset hienostorekut pääsevät käymään, mutta siellä saattaa majailla kaksi tupsujalkahevosta, jolloin sinne ei kannata ehkä kaikkein toukkainta terrieriä laittaa. Koffin puistossa sijaitsee myös Fannin kahvila, joka on äärimmäisen mukava brunssipaikka. Lämmin suositus myös sille. Koffin puistosta pystyy löytämään myös joskus kesäaikaan tuttuja naamoja, kun ympäristössä asuvat Punavuoren julkimohipsterit päätyvät tänne juomaan siideriä tai olutta. Itsehän bussin opas on asunut eräässä näissä taloista tästä puiston reunalla. Ja vuoden verran on siellä aikoinaan asuttu vuokralla ja ajatus siitä, että näkymä on Koffin puistoon on toki mahtava ja mielenkiintoinen, mutta se tuo olohuoneeseen myös jatkuvan festarisorina. Eli kun täällä on joka kesä ihan hirveästi aurinkoisella säällä ihmisiä, niin sinne kotiin tulee semmoinen niin kuin mökä, sellainen festarimökä käytännössä koko ajan. Toinen asia, mikä pikkusen tällaisena äiti-ihmisenä silloin rassassa oli se, että siinä on semmoinen kiva lasten leikkipuisto siinä edessä. Samari, kun ne teinit menee pissalle sinne leikkipuistoon, niin se oli kyllä niin kuin aika ärsyttävää, voin sanoa. Useimmin kuin kerran seisottiin siinä parvekkeelta, otettiin sinne lasilliset viiniä miehen kanssa ja katsottiin, kun just joku pissis menee sinne puskaan, niin kuin, tai ei edes puskaan, vaan tyyli leikkipuiston jonkun kiipeilytelineen taakse tai sisälle pissalle. Ai saatana, että pisti ärsyttävää. Suunnittelen pitkään, että hankin semmoisen Super Solker -vesipyssyn, jolla vedän niin kuin ottaa niitä mimmejä, kun ne perkele menee. Oli siellä jätkiäkin. No, ketä tahansa, joka sinne yritti mennä. Mutta totesimme myös, että tämä ei ole ehkä paikka, mistä ostamme asunnon, vaan siirrymme vähän kauemmas ydinkeskustan bilealueesta. Toivottavasti nautit bussikierroksesta. Pahoittelut muutamasta yksityiskohtaisesta hiihityksestä. Joskus bussiemäntä on vähän tällainen